Huh? Siihen vaan nousi tuohon viereen. Niin nousi. Kerinyt snäkki. Osti kaksi. Vittu meni nilkat, saatana. Ai vittu! Taunissa. Ois. Kuoli. Oi saatana. Oliko sullekin joku? Mä ammatin ilmasta. Ampuko sua joku? Ei. Tiina. Ja toinen heti vieressä. Nice. GG, dudes. Auto tulee teitä päin. Siis mikä se ei? Tän niinku sitä... Tähän tietokoneet on niitä. Erikoiskausteita. Niistä. Se ei pääse ilman ninjailu. Ah. Tohinkohan mä tulla sinne? Aika pitkä matka. Mä tuun sinne. Hää. Nyt on tehty. Aina pikkuisen dobeita. Mä kastin. Eikö se mulla oikealla yksi. Ei pitää liikkua. Ei ihan vielä. Ei helvetti, montako siellä on? Tästä tulee nyt tukaan. Meidän alakerrassa on kaksi äijää ainakin. Mä se pilään tämän puolen. Täällä on... Tuolla on kaksi. Tule! Tuli se viitunut. Kaksi oli siellä. Ase! Saa... Jos mä... Ich hatte Autoclimb, man, du kleines Opfer. Kyllähän vieläkin se ampuu vitulle. Oi. Vankilan katolla oli vielä. Voi vittu tuolle välitilaa, sieltä tulee yks. Väli, makaa siinä. Mä kuolin kaasu. Vai. Hyvä voitto. Ei oo kaasumaskia, mutta tää houkuttaa sen kovasti. Yks pois. Enkä mä edes tuohon päälle pääse. Vielä vankilan kato. Down. Nice shot.
mekillä oikea puoli yksi. Tuossa mekilläkö? Joo. Johohoo! Mitä vittu? Mene ostaa. Mitä helvetti? Oh, yeah. Se oli mun shotti. Se oli täys tiimi, mutta ne kaksi meni kontrollisentteriä. Sun kammat on safety tässä, mahdollisesti. Saiks sä ne molemmat? Joo, kaksi on. Mä laitan pressin tähän, voi hyppiä alas. Kaks downissa meillä appilla, pääsikö sä katolla mikä? Pääsin, mutta onko se kolmas? Tuli ainakin lisää. Yritti tulla tähän, köyvellä tulee nyt ylös. Köyvellä mitään ylös. Vaippi, täydellinen info. Tää vittua. Sieltä tuli yksi ulos. Siellä samassa paikassa on. Siellä on kolme. Mihin sain down? Toinen down. Inna kleptes. Vaippi, nyt sai kamat. Miltä siellä alhaalla näytti? Perse. Vittu, kaikki ampuu. Näkyy jää. Mä taas on yksi kuutta vasta. Alue tuli ainakin mulle. Tappakaa toisianne vaan. No joo. Mene sieltä just, ei sieltä, kun mene sieltä vitoo. Mikä ne kohta tapaan tuon? Mähän. Jaa, syö. Tuli syli. Jep. Mikä snapperi kone? Mene kaikki tällä puolella. Meidän katolla on täystii. Joo. Sehän tässä vähän kuusi ahta. Uh-huh.
Katsotta mihin alue tulee. Tietävä sniperi. Chetä RG. Tää on hyvä. Ja se on. Joo, tää on ihan hyvä. Ei mulla alu. Voitto. Mitä vittu?